Tervetuloa Noora Laak, arkkitehti. Mitä sinulle kuuluu? Kuuluu oikein hyvää, kiitos. Just kipitin etävaltuustoryhmän kokouksesta tänne etästriimiin. Aloitetaan ihan siitä, että mä kerron sulle ihan pikkasen itsestäni ja tästä meidän striimistä. Mun nimi on tosiaan Joonatan ja mä oon tamperelainen vasemmiston mädättäjä, musatuottaja, äänisuunnittelija sekä tämmönen monialainnostuja. Ja mä teen striimejä asioista, johon oon sitten milloinkin uppoutunut. Ja me ollaan käsitelty muun muassa epäonnistuneen musiikkifestivaalin kompastuskiviä ja transasioita, kulttuurisia ilmiöitä, ajankohtaisuutisia sekä tietysti sitten kaupunkisuunnittelua ollaan myös käsitelty. Omasta kiinnostuksestani aihetta kohtaa heräsi kun eräs tämmönen mun seuraama vasemmistolainen sisällöntuottaja mainitsi tällaisen YouTube-kanavan jossain vaiheessa kuin Eco Gecko, eli ekologinen gekko, jolla on tämmönen videosarja siitä, kuinka yhdysvaltalaiset esikaupunkialueet on niin kuin valtava sekä taloudellinen että ekologinen rasite ympäristölle ja yhteiskunnillemme. Ja sitä kautta mä sitten päädyin seuraamaan myös tällaista kanavaa kuin Not Just Bikes, jonka tällaista kaupunkisuunnittelua käsittelevät videoesseet on tuotantoarvoiltaan mun mielestä niin kuin erinomaisia ja aika hiton informatiivisia. Ja hänellä on itse asiassa myös video siitä, että miksi Kanadassa ei voi fillaroida oikein talvisin, mutta Suomessa ainakin tietyissä kaupungeissa, kuten Oulussa, voi. Ihmiset mun mielestä kuvittelee myös aika paljon, että talvisin ei voi pyöräillä, että se on täysin mahdottomuus, vaikka sekin voidaan tehdä turvallisesti. Myös semmoinen kanava tuli sitten otettua haltuun vielä kuin Adam Something, joka kritisoi muun muassa tällaisia Elon Muskin kaupunkisuunnitteluun liittyviä pöhinäprojekteja, muun muassa tällaisia yksityisautoille tehtäviä epäkäytännöllisiä, jopa vaarallisia tunnelijärjestelmiä. Kaikki tämä sai sitten mut loppujen lopuksi kiinnostuun siitä, että kuinka kaupunki sitten olisi syytä rakentaa niin, että se olisi funktionaalinen ja ekologinen, ja kuinka paljon oikeastaan meidän elinympäristö sitten vaikuttaa siihen, että millä tavalla me pystytään tässä maailmassa toimimaan. Mutta se minusta, joten kuka sinä olet ja mikä sai sut kiinnostumaan kaupunkisuunnittelusta ja arkkitehtuurista? No ensinnäkin kiitos kutsusta, kiva tulla mukaan. Ja mähän kyllä, olipa sitten formaattia alusta mikä hyvänsä, niin aina keskustelen mielelläni kaupunkisuunnittelusta ja kaikista niistä voimista, jotka siihen vaikuttaa. Mutta niin, siis mä oon Noora Laak, se ehkä tuossa ruudulla lukeekin jo, että se oli se helpoin osuus. Oon koulutukseltani arkkitehti, mutta mikä mut on jotenkin johdattanut kaupunkisuunnittelun äärelle, niin ehkä nämä on ollut semmoisia jotenkin pieniä miksi-kysymyksiä vähän erilaisissa paikoissa. Mä oon itse kasvanut Tikkurilassa, kulttuurin kehdossa Vantaalla, ja ehkä siinkin niin kuin oli jotenkin semmoinen, että vaikka tietysti niin kuin Vantaa on oma kaupunkinsa, mutta sit selvästi kuitenkin niin kuin Helsinki on se keskusta, missä jotenkin sit asioitiin, tai jos niin kuin erikoisliikkeellä vaikka oli tarvetta, niin sit se keskusta on selvästi stadi. Niin jotenkin jää niin kuin miettimään, että miksi nämä hommat on rakentunut näin. Tai jotenkin semmoisia niin kuin pieniä miksi-kysymyksiä siellä ja täällä. Arkkitehtiopinnoissa ehkä sitten tuli niin kuin jonkun verran sitä, mä nyt puhun niin kuin arkkitehtiopinnoista, sanotaan tuossa vähän niin kuin 2000-luvun alkupuolella, nyt ne on jo varmasti niin kuin kehittynyt paljon eteenpäinkin, mutta että silloin se oli aika semmoista vähän niin kuin rakennuslähtöistä ja aika uudisrakennuslähtöistä se opiskelu. Mutta ehkä siinäkin sitten tuli, niin kun mä muistan sellaisia pieniä kohtia, mistä niin kun mä jäin pohtimaan, että okei, että meillä on tosi paljon lahjakkaita suunnittelijoita ja täällä koulussakin voi vähän niin kun etsiä sitä omaa ilmaisua, mutta silti tämä meidän niin kun iso massa, mitä rakennetaan, niin ei kyllä vaikuta hirveän jotenkin luovalta, että missä kohtaa tätä prosessia nyt jotenkin tapahtuu jotain asioita, että se semmoinen niin kuin luovuus ja semmoinen ehkä laatu, mitä siinä suunnittelussa voisi olla, niin se ei sitten jotenkin päädy sinne toteutukseen. Nämä on niin kuin kaikki ollut semmoisia pieniä kohtia, missä sitten on yrittänyt niin kuin itse jotenkin ehkä vähän lähteä kaivelemaan syvemmälle, että mitä kaikkea siellä taustalla on. Ja aika usein sitten niin kuin etenkin tässä Suomen niin kuin skaalassa ja ympäristössä, niin päädytään sitten nimenomaan kaavoitukseen ja kaupunkisuunnitteluun liittyviin kysymyksiin ja arvovalintoihin myöskin, että mitkä siellä taustalla sitten lymyilee. Tuli noin arvoista mieleen välittömästi just tämä seuraava pointti, että onko niinku, sä kokenut, että poliittisessa päätöksenteossa, kun nämä on pitkälti paikallispoliittisia asioita justiinsa, että mitä ajetaan johonkin tiettyyn kaupunkiin, jos tehdään jotain uutta kaavaa sinne, asemakaavaa tai muuta vastaavaa, niin ootko huomannut, että siinä poliittisessa päätöksenteossa on niinku havaittavissa tällaista suurta jarrutusvoimaa sille esimerkiksi autoilijoiden puolelle, että mä huomaan, että tosi monissa tällaisissa Facebook-yhteisöissä, jossa mä oon itse mukana, niin huomaan, että siellä on aina välillä sellaisia tyyppejä, jotka sanoo, että taas
taas autoilijoita kuritetaan, kun ei nyt pääse sinne Särkänniemeen suoraan yksityisautoilla ja kaupunki kehottaisi käyttämään julkisia, niin se on aivan kamalaa. Ja tälleen, niin musta tuntuu, että se varmaan heijastuu kuitenkin aika paljon sinne kaupungin valtuustoon tai muualle sitten tämmöinen jarrutus tämän asian suhteen. No joo, siis että kyllähän niin kuin just niin kuin sanoit, että kyllä kaupunkisuunnitteluun liittyvät kysymykset hyvin pitkälti on kuntien ja kaupunkien niin kuin omissa käsissä, ja kunnilla on kaavamonopolia ja sen mukaan mennään. Toki monet muutkin asiat vaikuttaa vaikka, että omistaako kunta vaikka itse maata vai onko yksityiset, omistaako enemmän vai miten, mutta ei mennä nyt ehkä siihen. Mutta mun mielestä, joo, toi on kiinnostava kysymys. Mun mielestä se niin kuin pohjautuu paljon myös, että jos puhutaan niin kuin vaikka niin kutsutuista autoilijoista, varmaan aika harva lopulta itsensä niin kuin identifioi tai hahmottaa niin ensisijaisesti jotenkin autoilijaksi, edes kaupunkisuunnittelukysymyksissä. Kyse on mun mielestä enemmän semmoisesta status quosta ja miten on totuttu tekemään. Toki ei se niin kuin traditio ihan superpitkää, mutta Suomessa on kuitenkin niin vahva semmoinen, mä sanoisin niin kuin toisen maailmansodan jälkeen syntynyt semmoinen modernistinen kaupunkisuunnittelun traditio, missä niitä tosiaan niitä eri toimintoja on niin kuin aina yhdellä tontilla voi olla vaikkapa asumista. Ja sitten niin kuin semmoinen niin kuin sekoittuneen kaupungin ajatus ei ole ollut niin kuin meillä joihinkin vuosikymmeniin oikein semmoinen pitkälle kantava voima. Niin, että tavallaan kun se henkilöauto on sitten ollut kuitenkin nämä vuosikymmenet niin kuin se lähtökohta, minkä varaan niitä kaupunkeja on rakennettu, ja se on toiminut hirveän hyvin yhteen sen modernistisen kaupunkihanteen kanssa, niin siitä on aika vaikea lähteä irrottautumaan ja rakentaa niin kuin jotenkin ikään kuin purkaa palasiksi ja rakentaa uudestaan, että miten se homma sitten toimisi. Että kyllä mä niin kuin ymmärrän, en ole tietenkin niin kuin samaa mieltä, mutta se on hirveän ymmärrettävää, että on tämmöistä niin kuin kitkaa ja vastarintaa. Mutta ehkä mä niin kuin itse just pyrkisin tietynlailla niin kuin rakentamaan niitä argumentteja ja sitä ajattelua vähän syvempää kuin, niin kuin että pysähtyy siihen, että meillä on nämä autoilijat ja sitten nämä muut, vaan että niin kuin mitkä ne taustat on. Joo. Sillä tavalla rakentaa sitä ymmärrystä. Joo, tuli just mieleen se, että kuten tässä, niin kaikessa muussakin, että kun me ollaan eletty tietynlaisessa maailmassa ja tietynlaisessa yhteiskunnassa, niin musta tuntuu, että sen kuplan ulkopuolelle, johon on totuttu, niin siitä on tosi vaikea astua. Ja sitten mä oon kuullut tosi paljon tällaisia argumentteja puhuessa esimerkiksi, nyt tulee viimeisimpänä mieleen tämä Elokapina-keissi, että tuli niin kuin perussuomalaisilta argumenttia esimerkiksi siitä, että kuinka hälytysajoneuvot eivät nyt pääse kulkemaan tästä läpi, kun Mansku on tukossa hetken aikaa, niin sitten mulle tuli tämmöinen kysymys, jonka mä esitin muutamalle tyypille, että mites niin kuin hyvä kaupunkisuunnittelu, että autothan siellä enimmäkseen on niin kuin aina tiellä kaikessa, yksityisautot ja muut vastaavat, että ne, ja ne on koko ajan siellä, ne ei ole edes niin kuin pelkästään viikonloppuna, niin kuin vaikka joku Elokapina, niin yleensä vastaukseksi tuli vaan sellainen, niin kuin, että autot kuuluvat tielle. Ja sitten mulle heräsi se kysymys, että missä vaiheessa tämä niin kuin tapahtui, että autot tavallaan niin kuin hijackas sen kaupunkitilan pois ihmisiltä, kun kuitenkin niin kuin isot kävelykadut on ollut asia, jota on ollut niin kuin runsaasti, etenkin yhdysvaltalaisissa kaupungeissa, mutta sitten varmaan joku tämmöinen niin kuin auto- ja öljylobbausteollisuus ja muu on niin kuin vaikuttanut osiltaan sitten siihen, että millä tavalla kaupungeja alettiin niin kuin suunnittelemaan enemmän sitten niin kuin autojen ympärille. Mä niin kuin lähtisin, mun mielestä niin kuin on hyvä ymmärtää, että niin kuin kaupunkisuunnittelu, vaikka se onkin sitten semmoista niin kuin ehkä insinööritieteiden ja arkkitehtuuri ja monen asian summa, niin siellä taustalla tosiaan niin kuin on ne semmoiset yhteiskunnalliset voimat ja arvot. Mä ehkä vielä sen tarkentaisin tuohon äskeiseen löpinään, niin että samalla kun meillä niin kuin oli kehittynyt sillä toisen maailmansodan jälkeen se modernistinen kaupunki-ideaali, niin sehän itse asiassa ei vielä niin kuin vaatinut tietynlailla sitä henkilöautoa. Se niin kuin olisi voinut toimia sillä lailla, että vaan varakkaimmat ehkä autoilee, mutta et muut menee sitten bussilla tai näin. Et niinku se ei ollut sen elinehto silloin alun perin, mutta siinä oli semmoisia tiettyjä ideaaleja. Mutta et käytännössä niinku keskiluokan vaurastuminen, sehän joo, niinku siihen johti. Ja tietysti niinku sit myös autojen valmistamisen tehostuminen ja se, että ne oli yhä useamman ulottuvilla. Yhteisvaikutus oli se, että sitten kun niitä autoja alkoi olemaan, niin sitten alettiin pohtia, että no mihin me saadaan säilöön. Ja et silloinhan hyvin pitkään se niinku ratkaisumalli oli se, että no kun autoja on enemmän, niin kaistojakin täytyy olla enemmän. Että niinku, näin. Joo, tästä tulee mieleen semmoinen meemikuva, että joka vuosi tai vuosikymmen on aina silleen, että seuraava kaista korjaa tämän asian. Seuraava kaista taas korjaa tämän asian. Ja sitten niin loppujen lopuksi meillä on joku Houstonin kaltainen mesta, jossa siellä on niin kuin 7-kaistainen moottoritie, vaan menee niin kuin kaupungin halki ja tuhannut siitä asuintilaa ja puistotilaa, kulttuurikohteita, ihan kaikkea mahdollista. Että se niin kuin, ja siitä on hyviä kuvituskuvia just tosi paljon, että kuinka paljon
pinta-alaa yksinkertaisesti, parkkipaikat ja tiet ja muut vastaavat. Ja niin kuin sanoit, niin ne on siis varmasti just tollaisia, että kun on syntynyt se status quo, asiaintila siihen asiaan, niin on vaikea tavallaan asettua sen ulkopuolelle ja edes kuvitella kaupunkeja, jotka näyttää erilaisilta. Ja sen takia on ollut hauskaa joillekin jenkkikavereille just niin kuin puhuu eurooppalaisista kaupungeista, että kattokaa näitä katuja, että eikö olisi kiva, jos olisi tällaisia, jos niin kuin sä voisit kävellä siellä. Ja silleen, että aihan tällaistakin löytyy, joo. Koska niin kuin tietyt paikat on vaan valitettavasti suunniteltu, että me ollaan siinä pisteessä, että sun on pakko omistaa auto. Ja siis totta kai Suomessakin se tilanne on tietysti niin kuin maaseudulla semmoinen, että julkista liikenneinfraa on vähän vaikea hoitaa sinne ihan niin kuin silleen käden heilautuksella, mutta etenkin niin kuin Yhdysvalloissa on just noita varoittavia esimerkkejä siitä, että sun on vaan pakko omistaa auto ja sitten muuten sä, että ei kukaan muu haluu liikkua siellä niin kuin matalan asukastiheyden asuinalueella, kun ei siellä oikeastaan ole mitään muuta kuin niitä laatikoita laatikoiden perään. Että. Niin ehkä se just se ero vielä, että kun useinhan erityisesti jos valtakunnan tasolla puhutaan tuosta auton omistamisesta ja sen tarpeellisuudesta, niin mun mielestä se niin kuin oleellinen ero on just tässä, että on niin kuin hajastusalueet erikseen, mutta sitten kun meillä on alueita, mihin ihmiset muuttaa opiskelujen, työn, minkä vaan perässä, että siinä on se niin kuin iso kysymys, että minkä varaan sitten näitä kasvavia seutuja rakennetaan. Että jotenkin, että siinä jos me vielä tehdään se moka, mikä oli edelleen ehkä ihan ymmärrettävä, vaikka 60-70-luvulla oli hirveän näppärää rakentaa lähiöt vähän kauemmas, missä oli ehkä halvempaa maata ja sitten voitiin ajatella, että sitten jengi pystyy myös niinku autolla, se on varsin saavutettava, mutta ehkä nyt kun me tiedetään jo vähän paremmin myös niinku sen autoiluvaikutuksista, musta on nimenomaan niinku kasvavilla kaupunkiseuduilla ratkaistava asia. Haja-asutusseuduilla voidaan vähän ottaa sen niinku semmoisen välttämättömänä pakkona, mikä se varmasti niinku onkin. Tuli tuosta mieleen semmoinen dokkari, joka tuli 2019 nimeltään Losing Ground, joka käsittelee just tätä kaupunkirakenteen hajoamista ja sitä, että paikat levittäytyy tällaisiin isoihin niin kuin esikaupunkialueisiin, jotka vaan jatkuu ja jatkuu niin kuin kilometri toisensa jälkeen, niin siinä tuotiin esille se, että paitsi että tämä on niin kuin äärimmäisen tylsää kaupunkisuunnittelua, sellaista todella niin kuin epäluovaa toimintaa, niin se on myös siinä mielessä ongelmallista, että esimerkiksi kun Yhdysvalloissa tätä on ruvettu toteuttamaan, ja se on kuitenkin mantere, jossa on niin kuin todella paljon erittäin hyvää viljelykelpoista pinta-alaa, niin kuinka paljon sitä on tuhoutunut tämän haja-asutusalueen raivaamisen vuoksi. Ne luvut oli oikeasti siis vähän järkyttäviä, mihin ollaan menossa. Et mun mielestä olisi hyvä niin kuin kiinnittää tällaisina aikoina, etenkin nyt ottaen huomioon nämä globaalit konfliktit ja muut vastaavat, että ruoan tuotanto ja niin kuin omavaraisuus ja muu olisi mintissä, niin olisi hyvä pitää just huolta siitä, että me ei oikeasti tuhota, koska sitä on sitten vaikea saada takaisin myöskään sitä pinta-alaa. Joo, lähes mahdotonta. Näin se on. Muistan, että joku on Suomenkin skaalassa kyllä esittänyt näitä samoja huomioita. Mulla on niin huono lähdemuisti, että en mene väittämään, että kuka se olisi mahtanut olla. Mutta ehkä tässäkin just niinku se, että otetaan vaikka kasvuympäristö niin Tikkurila, niin sehän on myös rakennettu siis vanhoille pelloille. Mutta se on toisaalta niinku pääradan varressa ja että se on varsin hyvin saavutettava. Että se voidaan ehkä niinku nähdä, että se on perusteltu, että on otettu sieltä vanhat viljelysmat käyttöön. Mutta sitten kun mennään niinku vaikka Nurmijärvelle, missä vielä 90-luvun, 2000-luvun alussa ihan niinku tietoisesti kaavoitettiin näitä niin sanottuja tonnin tontteja. Sillä tavalla, että ajateltiin, että voidaan houkutella sit hyviä veronmaksajia sinne omakotialueelle, niin ehkä nyt jo niin kuin suht nopeasti tässä, kun on parikymmentä vuotta kulunut, niin voidaan todeta, että se ei ehkä sitten niin kuin pidemmän päälle ole hirveän kestävä ratkaisu. Tostahan tuli mieleen justiinsa se, että kun mä luin tästä kaupunkirakenteen hajoamisesta myös suomeksi, että niin kuin nimi, jolla sitä kutsuttiin vitsinomaisesti, oli nimenomaan Nurmijärvi-ilmiö. Niin ilmeisesti tämä on paikkansa pitävä homma sitten, että näin on tehty. Kyllä. Ja se ei ole ollut kauhean toivottava kehityskulku luultavasti sitten millään muotoa, että onko se jatkunut itse asiassa nyt sitten Nurmijärvellä toi kehitys samanlaisena? No ei mun ymmärtääkseni enääkään niin voimakkaana. On ollut semmoinen pieni hetki, että jos mä muistan oikein, just tuossa vuosituhannen taitteessa, ehkä just vähän enemmän siellä 90-luvun puolellakin, kun myös niin kuin Helsinki on menettänyt asukkaita. Ja et siinä on ollut semmoista niin kuin vähän isompaa liikettä just kehyskuntiin. Ja eikä Nurmijärvi nyt yksin todellakaan syyllinen ole. Että on varmasti niin kuin Helsingin seudulla paljon muitakin ja myös niin kuin muut kehyskunnat, siis niin kuin isojen kaupunkien ympäristössä. Mutta tämäkin jälleen palautuu siihen, että silloin jostain syystä sitten
varmaan niin kuin lapsiperheet, ehkä niin kuin keskiluokka, ei jostain syystä niin kuin löytänyt itselleen sopivaa asuinmuotoa jotenkin sit siitä niin kuin keskuskaupungista. Se voi olla myös sillä tavalla, että sitten edellytettäisiin, että se houkuttelevuus myös tällaisille keskiluokkaisille perheille, ydinperhemallille ja muulle, että jos me saataisiin se niin kuin sijoitettua kustannustehokkaasti ja viihtyisästi kaupungin keskelle. Ja siis kyllähän sitäkin kehitystä varmaan on niin kuin havaittavissa, että tähän pyritään, mutta kyllä edelleen tuntuisi olevan aika voimakkaasti se, että kun ihmiset keskiluokkaistuu ja tälleen, niin ne haluaa vähän niin kuin pois siitä kaupungin vilskeästä sillä tavalla, että se kaupunki on kuitenkin vähän niin kuin kivenheiton päässä. Että sinne on sitten helppo kuitenkin tarvittaessa päästä. Piti kysyä siitä vielä, että pystytkö täsmentämään, että millä tavalla sitten tämä arkkitehtuuri niin kuin sun mielestä liittyy kaupunkisuunnitteluun? Miten sä pystyt soveltaan sitä niin kuin sun visiossa siitä, että mikä on toimiva kaupunki? Niin, meinaatko, että tätä tutkintoa, jonka olen suorittanut, vai jotenkin arkkitehtuuria laajemmin? Ehkä oikeastaan vähän kumpikin. Okay. Se on vähän laaja kysymys, mutta mua kiinnostaa siis vaan tietää, että millä tavalla sun tietotaito on tämän asian puolesta vaikuttanut siihen, että miten sä näet kaupunkisuunnittelun. Ai, onpa vaikea kysymys. Vaikea ehkä eritellä, kun tuntuu, että sitä on raapinut sitä tietoa, ja varmaan se näkemyskin on siinä jotenkin matkan varrella kehittynyt. Siis sen mä sanon ihan vaan siltä varalta, että kaikki seuraajat ei välttämättä tiedä, mutta että siis Suomessa 3 arkkitehtikoulua on Aallossa ja Tampereella ja Oulussa. Ja kaikissa on siis kaupunkisuunnittelun opintoja myös, ja mulla oli myös niin sivuaineena. Eli ei läheskään kaikki, mutta niin iso osa kuntien kaavoittajista tulee niin nimenomaan arkkitehtikoulusta ja tätä kautta, että joko sivu- tai pääaineena opiskellut sitä aihetta, mutta on myös paljon muita reittejä kaavoittajaksi. Mutta et, niin, että mulle tämä on ollut jotenkin semmoinen prosessi, että siinä on niin kuin pikkuhiljaa myös tunnistanut niin kuin niitä asioita, että mitkä osat vaikka niin kuin munkin visiosta siitä, että millainen on hyvä kaupunki, mitkä osat pohjautuu ehkä mun omiin arvoihin, ja mitkä asiat on sitten enemmän sitä, niin kuin, mitkä vastaa kysymykseen miten. Että jotenkin tietynlailla, että nyt jos ajatellaan, että mä oon päivätöissä Vantaan kaupungilla, ja meidän täytyy tietysti toimia niin kuin lainsäädännön puitteissa, mutta et myös toteuttaa niin kuin Vantaan kuntapäättäjien tavoitteita ja strategisia toiveita, eikä nyt välttämättä aina ole ihan yksi yhteen sen kanssa, mitä mä ajattelen. Mutta että jotenkin niin kuin pystyy vähän näkemään aina, että mitä milloinkin on edistämässä. Kun musta tuntuu siis siitä, että niin kun arkkitehtuuri nähdään ehkä tietyllä tosin silleen maalikko näkökulmasta ehkä sellaisena esteettisenä havaintona siitä, että miltä rakennukset esimerkiksi näyttää, että minkälainen tyyli esimerkiksi tietyillä alueilla on, mutta siihen siis varmasti liittyy just tosi paljon esimerkiksi sellaista, että asioista tehdään niin kuin ystävällisiä liikuntavammaisille ihmisille ja tämän tyyppisiä tekijöitä, ja siis siinä mielessä mä kokisin, että ne just liittyy tavallaan siihen, että mun mielestä hyvä kaupunkisuunnittelu pitää sisällään niin kuin näkemyksen tasa-arvon lisäämisestä sen kaupungin sisällä, niin onko arkkitehtuurissa ajatellaanko siellä asiaa niin kuin tasa-arvon kautta, kuinka paljon sitten vai millä tavalla? Mä itse en ole hirveän tietoinen siitä, niin mua kiinnostaa tosi paljon. Hyvä kysymys. Siis kyllähän sanotaan niin päin, että mä muistan opintoja alkuvaiheessa tuntui tosi oudolta, että samaan aikaan meille esitellään jotain niin kuin vanhoja kohteita, joissa voi olla niin kuin just vaikka jotain suuria tiloja, joissa on keskellä vaikka joitakin askelmia tai avoimia portaita, ja sitten samana iltapäivänä meille voidaan antaa joku harjoitustyö, ja sitten niin kuin isketään myös samalla, niin kuin, että niin, että sitten on nykyään tämä esteettömyyslainsäädäntö, ja vaikka pitää ottaa huomioon paloturvallisuus näin ja näin. Ja sitten yhtäkkiä mä ymmärrän, että enhän mä voi suunnitella enää yhtään samoilla niin kuin spekseillä kuin nämä vanhat kohteet, mitä mulle just on esitelty. Mutta sanotaan niin päin, että ne on ehkä niin kuin, että nämä on myös niin kuin yhteiskunnan asettamia normeja jälleen arvoihin, mitkä sitten niinku alusta lähtien otetaan myös niinku siinä suunnittelussa kyllä huomioon, ja niinku, että et se on se niinku nykykehys, missä toimitaan. Et niinku tästä näkökulmasta joo, totta kai niinku se on ehkä sisään leivottu ylipäänsä nykyrakentamiseen, että siinä on semmoinen tietty, ei ehkä nykyään enää pelkästään edes esteettömyyden, vaan semmoinen saavutettavuuden niinku ajatus, ei pelkästään rakennuksen tasolla, vaan myös laajemmin. Ja kyllähän myös sitten tämmöisen niinku joukkoliikenteeseen pohjautuvan kaupunkisuunnittelun voi ajatella myös niinku aivan laajemmassa skaalassa sitä samaa. Joo, tasa-arvon niin kuin tavoitetta. Toi vastasi aika pitkälti, siihen mä ymmärrän, vähän vaikea ja monisäikeinen kysymys kyllä silleen niin kuin purkaa osiin, varmaan aika pitkältä aikaväliltä tullut kuitenkin informaatio, jota on silleen vähän niin kuin intuitiivisesti alkanut soveltaan siihen omaan näkemykseen hyvästä kaupungista ja tolleen, mutta hyvä vastaus.
mennään sellaiseen juttuun, että mä oon siis sitten huomannut, että silloin kun mä innostuin joskus pari vuotta sitten puhumaan kaupunkisuunnittelusta, ja sitten mä pärisin siitä niin kuin kaikille mun kavereille, joo, ja sitten niin kaikki on vaan sitä, että mitä hittoa, että se nyt on vaan kaupunki, ja tolleen, että miksi sä niin kuin kelaat sitä niin paljon, niin mä oon niin kuin huomannut sen, että intuitiivisella tasolla kaupunkisuunnittelu kuulostaa ehkä vähän silleen tylsältä perustallaajalle, koska mä uskon, että ihmiset keskimäärin on enemmän kiinnostuneita myös niin kuin globaalista politiikasta kuin, niin kuin paikallistason tällaisista päätöksistä, jota tehdään, jota sitten kaupunkisuunnittelu isolta osin on. Niin koetko sä niin kuin samoin, koetko sä, että niin kuin kaupunkisuunnittelusta ja arkkitehtuurista myös, niin on jotenkin sitten niin kuin vähän hankala puhua kansankielisesti, vai sulla on kuitenkin ollut toi podcast, niin mä rupesin miettimään sitä, että ehkä se on helpottanut sen niin kuin asian kansantajuistamista ja tavallaan mielenkiintoistamista ihmisillä. No joo, siis jaan kyllä ehkä tämmöisen henkilöhistoriasi, että mä oon varmaan pärissyt arkkitehtuurista ja kaupunkisuunnittelusta niin pitkään kuin mä oon opiskellut, koska se on tosi kiinnostavaa, että mitä enemmän siihen tutustuu, sit se vähän niin kuin tuntuu, että näkee niin kuin jotenkin kulissien taakse, tai sä yhtäkkiä niin kuin osaat lukea sitä ympäristöä vähän paremmin, että sit jotenkin sieltä kaupungista ja rakennuksista löytyy tosi paljon kiinnostavia yksityiskohtia ja juttuja, niin kuin taustatarinoita, ja kyllä mä niitä sit on jorissu kavereille, jotka on tai ei ole halunnut kuunnella, ja sit vaan se niin kuin palaute sit kuitenkin voittopuolisesti on ollut ihan semmoista positiivista. Olen niin alkanut vaan miettiä, että sitten se tosiaan arkkitehtiystäväni Jussin ja mun podcast, eli ajatuksia kaupungissa, on tullut vähän aika jäähyllä, mutta et siitä ajatuksesta se oikeastaan lähti, että aika vähän on semmoisia vähän niin kuin matalan kynnyksen tapoja tutustua tähän aihealueeseen, erityisesti niin kuin suomalaisessa mediakentässä, että niin kuin hyvin toit esiin, niin ulkomailla on sitten vaikka mitä. Mutta en mä tiedä, että onko se nyt välttämättä niin vaikea loppujen lopuksi mitenkään kansantajuisesti tästä aiheesta puhua, mutta ehkä sitä yllättävän vähän kuitenkaan tehdään. Että rakennusalalla ja ehkä tuo suunnittelualallakin on vähän niin kuin ne alan niin kuin sisäisiä keskusteluita paljon, tai vaikka niin kuin pelkästään jotain rakennuslehteä lukemalla niin kuin tutustuu jo tavallaan ihan uuteen universumiin. Mutta sitten mä oon aina ollut vähän sitä mieltä, että tämä on kuitenkin niin kuin yhteiskunnallisesti niin merkittävää ja vaikuttavaa puuhaa, että se on niin kuin sääli, jos se jää vaan niin kuin arkkitehdeille ja rakennusalan ammattilaisille, vaan että sen pitäisi nimenomaan olla julkisessa keskustelussa. Ja mitä useampi jotenkin löytää edes jonkun nurkan, miltä tarttuu tähän niin kuin teemaan, niin sen parempi. Joo, mä oon huomannut sen, että sellaiset yksittäiset asiat, sellaiset, että hei, tiesitkö tämän, on yleensä aika hyvin herättää ihmisen mielenkiintoa. Mä puhuin tuossa joku aika sitten justiinsa tyypille, joka ei ollut silleen hirveän tietoinen näistä, että tiesitkö sitä, että kun kaupungit rakennetaan niin kuin autojen ympärille, ja sitten siellä on niin paljon asfalttia siinä maan pinnalla, että se niin kuin kohottaa kaupunkien keskilämpötiloja, ja niistä voi tulla niin kuin sietämättömiä eläjä. Tämä ihminen on siis tosi kiinnostunut ilmastonmuutoksesta, ja kun helleaalot on muutenkin tietysti yleistymässä ja lämpötilat sille kohoamassa monilta osin, niin sitten tavallaan, että olisi hyvä, jos me pystyttäisiin myös näitä vaikutuksia sillä tehokkaalla kaupunkisuunnittelulla, viheralueiden suunnittelulla ja muulla sitten niin kuin päivittämään. Niin tämä oli just semmoinen, että hei, enpä tiennytkään että tästä voi tulla. Ja sitten niin just nämä tasa-arvokysymykset, jotka liittyy siihen, että tilat on just esteettömiä ja että jalankulkijoita ajatellaan fiksusti, koska kaikille ei ole varaa ostaa autoa, kaikki ei halua ajaa autoa ja tälleen näin, niin musta tuntuu, että tollasilla jutuilla ehkä saa sen helpommin siihen, että se ihminen pystyy kiinnostumaan siitä, sen sijaan, että puhuu silleen kokonaisuudessaan, että kaupunkisuunnittelu on toimintojen suunnittelua mahdollisimman tehokkaan, niin se siinä tulee vähän semmoinen kulahtanut professorimeininki silleen, jos siitä lähtee tolla tavalla puhumaan, niin mutta se on varmasti oma taitolainsa, ja siinä tulee, että kyllä mä uskon, että mäkin olen tullut siinä niinku paremmaksi silleen, vaikka tälleen laymanina itsekin tässä puhun, että ei ole erityistä koulutusta, mutta tavallaan se, että miten pystyy muotoilemaan niitä pointteja verrattuna se pari vuotta sitten, kun yrittää saada ihmisiä kiinnostumaan, mutta jotenkin ei niinku, ei vaan napise. siinä mun omassa striimissä kuitenkin, kuten sä sanoit, että sä katoit sen, niin huomasit varmaan, että mä puhuin just enimmäkseen niin kuin yhdysvaltalaisesta, tästä autokeskeisestä kaupunkisuunnittelusta, just niiden varoittavien esimerkkien takia, niin seuraava kysymys olisi ollut, että mitkä on sun mielestä niin kuin hyviä ratkaisuja suomalaisessa suunnittelussa ja mitkä huonoja, ja nyt huonoista puhuttiinkin jo, että tämä Nurmijärvi-ilmiö nyt varmasti on semmoinen kehityssuunta, jota me ei haluta vetää pidemmälle. Mutta niinku, mitkä on sitten hyviä tapoja, ja ehkä silleen vielä jatkokysymyksenä siihen, että onko Suomi sun mielestä jollain tavalla niinku poikkeava maa kaupunkisuunnittelun tai ehkä arkkitehtuurin kannalta, vai noudattaako tämä jotain tällaisia eurooppalaisia lainalaisuuksia tässä? No tässä mun täytyy sillain tuottaa pettymys, että mä oon ihan raapassut pintaan, että mä jostain maista tiedän niinku siitä niinku suunnittelujärjestelmästä, mikä vaikuttaa kuitenkin yllättävän paljon sitten siihen, että mitä niinku mahiksia vaikka kaupungeilla on niinku itse ohjata sitä kaupunkisuunnittelua. Mutta semmoinen kuva mulla kuitenkin on, että
Pohjoismaissa ja erityisesti Suomessa, niin just se, että, se on niin, että kunnilla on niin vahva monopoli ja ehkä erityisesti vielä se, että valtio voi puuttua aika vähän siihen, että mitä kunnat päättää kaupunkisuunnittelussa tehdä. Joo, itse asiassa Suomessakin oli aiemmin sellainen tilanne, että kaikki kaavat niin piti hyväksyttää ensin sisäministeriössä ja sitten vähän myöhemmin ympäristöministeriössä, mutta sitten luovuttiin. Et nykyään sitten semmoinen vähän niin kuin ohjaus, mieluummin ohjaus, mutta tarvittaessa sitten ehkä niin kuin valvonta ja valitusoikeuskin on nykyään sitten niin kuin ELY-keskuksilla, jotka sitten... Niin kuin, koet sä, että toi on positiivinen kehityssuunta? Päässä. No kyllä mä näen. Kyllä se tuntuu ihan luontevalta, että nämä on kuitenkin niin paikallisia asioita sitten kuitenkin. Jep. Ja toisaalta meillä on sitten niin kuin kansallinen lainsäädäntö, minkä puitteissa kaikkeen täytyy toimia. Se tuntuu ihan semmoiselta nykyaikaiselta tavalta järjestää tämä asia. Mutta kyllä mun mielestä se on ihan hyvä, että siellä on vähän niin kuin semmoisena viimeisenä hätävaraperälautana se ELY-keskus sitten, että jos saa jotain jotenkin torspoilla, niin joo, tämäpä juuri, koska tulee aina mieleen tällaiset niin kuin federalistiset keissit, jossa esimerkiksi osavaltioille jätetään päätäntävaltaa asioissa, joiden pitäisi olla niin kuin liittovaltiollisia asioita, mitä tulee esimerkiksi tasa-arvokysymyksiä ja muihin, niin Jenkkilässä nyt on hälyttäviä esimerkkejä ollut niin kuin sisällissodasta lähtien aina orjuudesta ja niin kuin aborttilainsäädännöstä ja muusta siihen, että millä tavalla just torspoillaan, niin kuin sanoit, niin noissa eri osavaltioissa sitten, niin mun mielestä se on hyvä, että siellä on kuitenkin se niin kuin lopullinen taho, jonka kautta sitten ohjataan, että just ei pääse perseilemään niin paljon sen asian suhteen. Mutta mulle tuli tämmöinen ensimmäinen kysymys, joka tekee mieli kysyä, että tekeekö kaupungit paljon tällaista osallistavaa suunnittelua esimerkiksi kävely-, pyörä- ja autoteiden rakentamisessa? Hän vastasi tänä keväänä chatista oleva tyyppi, että yliopiston kyselyyn täällä Tampereella, jos kysyttiin liikkumisesta lähinnä julkisen liikenteen ja pyöräilyn sujuvuuden kannalta, niin tehdäänkö tällaista paljon tällaista osallistavaa? Joo, ja sehän niin kuin yleiskaavoissa ja asemakaavoissa, niin sehän ihan niin kuin tulee laista, että täytyy osallistaa. Se on sitten aina ehkä vähän niin kuin kuntakohtaista ja saattaa olla kaavakohtaistakin, että kuinka kunnianhimoisesti sitä sitten tehdään tai on mahdollista tehdä kaikille myöskään hirveästi resursseja. Mutta sen lisäksi kyllä isoimmissa kaupungeissa niin tosi paljon pyritään osallistamaan Helsingissä ja varmasti siis muissakin isoissa kaupungeissa on erilaisia vaikka verkkopohjaisia systeemejä. Helsingissä tietty se kerro kantasi esimerkiksi, niin kyllä niitä niin kuin pyritään keräämään ja hyödyntää paljon sekä niin kuin, että saataisiin kerättyä kansalaisten niin kuin tai asukkaiden näkemyksiä ja mielipiteitä, mutta myös sitten semmoista niin paikallistietoa. Mut onko siitä paljon dataa, että kuinka paljon ihmiset keskimäärin tykkää osallistua kyselyihin? Onko mitään tietoa? Riippuu tosi paljon hankkeesta. Sehän mikä on vähän harmi, että esimerkiksi yleiskaava, jonka mainitsin, joka sitten on se niin kuin kaupunkien semmoista niin kuin strategisempi kaavataso, joka sitä sitten myöhempää asemakaavoitusta ohjaa. Se on niin kuin sen verran abstrakti, että vaikka se on todella tärkeä ja vaikuttava asiakirja, niin siihen on varmasti niin kuin ihmisen, joka ei ole harrastunut, niin aika vaikea ottaa kantaa tai innostua, puhumattakaan innostumisesta, niin siitä, että mitä siellä yleiskaavassa linjataan. Sitten ne voi olla jotain niin kuin sellaisia konkreettisia juttuja, niin kuin vaikka nyt Helsingissä tämä uusin yleiskaava, mistä päätettiin 2016, että silloinhan esimerkiksi keskusteltiin tosi paljon keskuspuistosta ja että mitä sen laidoilla vaikka sitten tapahtuu, onko se rakentaminen sinne sitten sallittua vai ei. Mutta tässäpä tullaankin just siihen, että oikeastaan ehkä mä näkisin, että joko hankkeet, mistä niinku voi nähdä tosi konkreettisesti sen, että miten joku ympäristö tulee muuttumaan, tai sitten muuten ehkä jotkut niinku paljon medianäkyvyyttä saavat hankkeet, niin kuin joku Guggenheim-museo tai mitä nyt on jotenkin tämmöisiä mediassakin esiin nousevia, että ne sitten niinku herättelee ihmiset olemaan mieltä ja myös tutustumaan enemmän niihin. Niin, ja sitten varmaan just niinku välittömässä läheisyydessä olevat asiat varmasti kiinnostaa just. Just näin. Eniten sitten. Mutta kyllä se pyrkimys on kova siis osallistaa asukkaita, eipä siinä. Mutta se niin kuin sanotaan, onnistuu aina vähän vaihtelevasti. Joo. No ihan ymmärrettävää tietysti, kun ne on tosi spesifejä asioita, niin ei voi just tehdä sellaisia yleisluontoisia linjauksia, että kuinka paljon kiinnostaa. Sen mä vielä ehkä tuohon lisään, että totta kai niin kun näitä juttuja, se laista tuleva osallistumisen niin kun velvollisuus, niin se on tosiaan tuossa niin kun vuosituhannen vaihteesta, silloin tuli tämä niin kun nykyisin voimassa oleva maankäyttö- ja rakennuslaki voimaan, niin vähintäänkin siitä lähtien on niin kun kaupunkisuunnittelijat pohtineet, että miten parhaiten tämä osallistaminen oikein onnistuisi, koska sehän on niin kun tunnistettu, että esimerkiksi just nuorilla aikuisilla, puhumattakaan sitten vaikka pienten lasten vanhemmista, niin ei todellakaan ole aikaa tulla mihinkään asukasiltoihin pohtimaan kaavoituksen kysymyksiä. Sitten saattaa käydä niin, että siellä onkin vaan eläkeläiset ja sitten huomataan, että kukaan ei kysynyt nuorilta, puhumattakaan kyllä lapsista yhtään mitään. Sitten on niinku pyritty ehkä myös niinku ottaa käyttöön ihan uudenlaisia työkaluja ja siirtää osin sitten verkkoonkin, että sitten niinku voidaan saada ehkä niinku eri lähteistä toisiaan täydentävää tietoa. Mä näkisin, että ehkä tämmöisessä tilanteessa tällä hetkellä ollaan, että ei se täydellistä ole, mutta yritys on kova. Tuntuu, että niin kun
tämän puolesta ollaan monesti historiallisesti just harjoitettu jonkin asteista suhmurointia, että yritetään tehdä mahdollisimman vaikeaa esimerkiksi nuorille sukupolville, marginaaliryhmiin kuuluville ihmisille, että niillä on pääsy paikalle niin kuin päättämään niitä koskevista asioista. Keskimäärin tietyt ihmiset haluaa päättää asioista ja ne haluaa tehdä kaikkensa sen suhteen, että tietyt ihmiset, jotka saattaisi vastustaa niitä hankkeita, niin ei pääsisi paikalle. Tai että sitten tehdään silleen vaikeaa tai että ne ei olisi kuullut koko jutusta ja tälleen. Jep, mutta sen mä vielä lisään, että totta kai niin kuin kaupunkisuunnittelussa aina on tosi paljon niin kuin risteäviä näkemyksiä, mielipiteitä. Ja että sehän tietyllä lailla on, ei ehkä nyt ihan aina, mutta tosi usein se on konfliktien ratkomista. Ja että siinäpä tullaankin yhteen semmoiseen mun mielestä tosi niin kuin hankalaan kysymykseen siitä, että kun meillä on niin kuin laki velvoittaa osallistamaan ja kysymään vaikka asukkailta, että millainen homma, mitä mieltä olette, mitä täällä pitäisi tehdä. Sitten sulla saattaa olla vaikka, että jos ei olekaan sit sitä kunnanmaata, vaan yksityinen maanomistaja, vaan silleen, että en todellakaan halua tehdä tota, vaan että hänen suuntaansa on tämä. Ja sitten siellä on vielä kuntapoliitikot, joilla on se kuntalaisten mandaatti kuitenkin sit tehdä se lopullinen kaavoituspäätös. Niin miten jotenkin niin kuin tässä kuviossa, kenen sana siellä painaa jotenkin eniten ja miten semmoiseen kompromissiin päädytään, niin totta kai niin kuin pyritään siihen, että myös asukkaat voisivat niin kuin elää sen lopputuloksen kanssa ja olla tyytyväisiä siihen. Mut no se on varmaan aikamoista sahaamista kyllä. Niin, on niin paljon mutta kyllä mä väittäisin myös, että kyllä ne vähän niin kuin semmoiset painavammat punnukset on kuntapoliitikoilla ja toisaalta sitten sillä, joka haluaa, joka omistaa maata, joka haluaa ryhtyä rakentamaan. Et näin se valitettavasti menee, mutta toki niin kuin sitten kuntalaisethan voi aina valittaa, jos lopputulos on törkeä. Ja toivottavasti jaksavat kiinnostua valittamisesta Niinpä. Vielä siinä vaiheessa. Tietysti ymmärrän sen, että aina ei sekään kiinnosta, että jos nyt päätös asiasta on tehty ja oletetaan vaikka, että joku yksityinen taho jarruttaa vastaan, niin kuinka paljon välttämättä kokee, että siinä on päätäntävaltaa sitten itse sen suhteen, että miten toimitaan. Mutta nämä on aika paljon isompia niin kuin systeemisiä kysymyksiä taas, johon pelkällä kaupunkisuunnittelulla ei ole, koska kaupunkisuunnitteluhan vaan heijastaa niin kuin niitä muita tekijöitä, joita yhteiskunnassa on. Mistä päästäänkin sitten rakenteisiin ja tällaiseen kirjaan, joka tuli ilmi tuossa mun kaupunkisuunnittelustriimissä. Mä en tiennyt sitä ennen sitä, mutta tämmöinen kuin Näkymättömät naiset. Ja siinä puhuttiin siitä, että kuinka niin kuin useiden laitteiden ja palveluiden käyttö on suunniteltu ensisijaisesti niin kuin tiettyä ihmisryhmää varten, useimmiten miehiä, ja tämä sitten johtaa rakenteellisiin ongelmiin, jotka lisää epätasa-arvoa, että esimerkiksi just älypuhelimet on vaikka sen verran isoja, että ne on usein liian isoja naisten käsiä, ei myöskään aina mahdu naisten vaatteissa oleviin suunniteltuihin taskuihin, ja niin kuin jos taskuja on. niin, koska isossa osassa on vielä, mä ostin kerran siis sellaiset lainausmerkeissä naisten farkut, niin niissä, mä olin silleen, että kiva, että näissä on taskut, mutta ne oli feikkitaskut, niin kuin noin umpeen parsittu. Mutta joo, sitten just joku niin kuin Googlen puhetunnistin tunnistaa miesääntä 70% todennäköisemmin, koska koulutus on toteutettu miesäännillä. Näitä esimerkkejä löytyy siis niin kuin jäätävä määrä. Mistä päästäänkin sitten aiheeseen feministinen kaupunkisuunnittelu? Mä siis katoin, että teidän podcastissa oli tosiaan vaan tämmöinen teemana, ja sitä jonkin verran katsoin tai kuuntelin, mutta en vielä ihan kokonaan. Mutta oliko kyse siis pitkälti siitä, että samalla tavalla kuin toiminnot ja muut tällaisissa äpeissä ja laitteissa, niin myös kaupungit on pitkälti rakennettu ehdoilla, jotka ei istu tällaisen niin kuin modernin intersektionaalisuuden perusperiaatteisiin, että erinäisiä marginaaliryhmiä ei sitten oteta tarpeeksi huomioon kaupunkisuunnittelussa, vai mitä feministisellä kaupunkisuunnittelulla tarkalleen tarkoitetaan? No, kyllä. Kyllähän ehkä semmoinen tietynlainen kaupunkisuunnittelu ja kaavoituksen helmasynti voi ajatella, että se on vähän semmoinen kuin keskivertoasukkaalle suunnittelu, ja se keskivertoasukas yleensä on jotenkin semmoinen ehkä niiden keskiväräisten kuntapäättäjien näköinen keski-ikäinen valkoinen mies, jolla on varmaankin se oma auto myös. Yep. Niin jotenkin se, että niin kuin pystyttäisiin purkamaan sitä ajatusta ja miettiä, että ketäs nämä ihmiset oikeasti on ja minkälaisia tarpeita niitä on. Ja myös, niin kuin, että nämä on jälleen kerran ehkä semmoisia niin kuin osin ehkä puoli vahingossakin syntyneitä status quo ja siitä, että missä järjestyksessä nyt vaikka just ne tiet aurataan talvisin. Toi feministinen kaupunkisuunnittelu niin kuin kerää vähän niin kuin isomman sateenvarjon alle niin kuin monia sellaisia teemoja, mistä on aiemminkin ollut puhetta, mitkä on ehkä sitten ollut vähän irrallisia. Kun puhutaan vaikka kaupunkien turvallisuudesta tai mitkä tekijät tekee kaupunkitilasta vaikka turvalliseen. Toisaalta myös monet tämmöiset niin kuin saavutettavuuden
teemat niin myös menee sinne alle. Lopulta kyse on aika pitkälti vaan siitä, että osattaisiin katsoa niin kuin useammasta näkökulmasta sitä, mitä ollaan kulloinkin tekemässä, että miten se niin kuin eri ihmisryhmille toimii tai ei toimi. Vähän niin kuin ihmisten käsitys feminismistä ja intersektionaalisuudesta tuntuu olevan maallikolle aika pitkälti semmoinen kirosana. Ja ehkä silleen niin kuin tietyllä tavalla vanhentuneeseen näkemykseen pohjaavaa, koska kun ajatellaan feminismiä, niin tosi moni just kelaa, että tämä on niin kuin naisille ensisijaisesti tarkoitettua juttua, mutta intersektionaalisuus auttaa meitä niin kuin kaikkia, että se on vaan linssi, jolla me pystytään just analysoimaan sitä, että millä tavalla eri ihmisryhmät, jotka risteää vielä keskenään, koska on useita kategorioita, niin millä tavalla heitä kohdellaan, millä tavalla yhteiskunta näkee heidät, niin mun mielestä se on hieno teema, että pyritään just ottamaan näiden ihmisten marginaalissa olevien ihmisten tarpeita ja muita huomioon, mitä tulee niin kuin siitä, että rakennetaan kaupungeista samaan aikaan turvallisia tiloja, koska harva ihminen haluaa, oli sitten missä viiteryhmässä tahansa, niin sitä, että kaupunki on yhteiskunnallisen epävakauden alaisuudessa ja sitä epätasa-arvoja tällaiset sitten kuitenkin lisää. Niin toi on mun mielestä hieno teema. Mä katson sen varmaan heti tämän haastiksen jälkeen. Se kiinnostaa mua paljon. En vielä kysynyt sitä tuosta ajatuksia kaupungista podcastista, että minkälaisia jaksoja teillä niin kuin tähän mennessä on ollut, että mitkä on ollut sellaisia teemoja, jotka on ollut sun mielestä sellaisia, että niitä on ollut mielenkiintoista avata ja pohtia? Apua, niitä jaksoihan on kertynyt aika paljon jo. Joskus on käsitelty jotakin niin kuin tiettyjä rakennushankkeita tai sitten alueitakin, että vaikka ihan alkuaikoin muistan, että tehtiin vaikka jakso merihaasta, koska se on semmoinen niin kuin konsepti, jonka tosi monet tuntee ja sitä pidetään vaikka Helsingin rumimpana paikkana, mutta just purkaa vähän sitä, että niin kuin mitkä on ne arvot ja ne niin kuin suunnittelut. Periaatteet, jotka silloin aikana on johtanut siihen, että se on vaikuttanut ihan sairaan hyvältä idealta. mutta se on ollut tosi kiva siis, niin kuin, että vaikka eihän meilläkään nyt niin kuin mitään valmista yleisöä varsinaisesti ollut, tosi usein niin kuin vieraat ihan niin kuin jostain ympäristöministeriöstä asti on niin kuin tullut mielellään mukaan höpisemään meidän kanssa. Mutta kyllä esimerkiksi niin kuin just joku esteettömyysjakso oli mun mielestä kanssa aika sellainen silmiä avaava ja välillä niin kuin kyllä itsekin palaa niihin omiin muistiinpanoihin ja jaksoihinkin välillä. Että välillähän me Jussin kanssa niin kuin pohdiskeltiin ihan niin kuin kahdestaan niissä jaksoissa, mutta ehkä niin kuin itsellä niin kuin mielenkiintoista oli kyllä usein ne, niin kuin missä oli vieraat mukana, että sitten saa niin kuin uudenlaista perspektiiviä moniin kysymyksiin. Mä katsoin sieltä muutamia sellaisia, jotka jäi niin kuin kiinnostamaan mua. Yksi oli tämä, mä en muista mikä sen jakson nimi oli, mutta siis tämä, niin kuin, joka käsitteli niin kuin vertikaalista rakentamista, eli just sitä, että niin kuin rakennetaan ylöspäin juuri. Ja se, kun itse on aina ajatellut jotenkin silleen, että niin kuin mahdollisimman tiheä rakentaminen niin kuin asukastiheyden suhteen on hyvä, mutta sitten just jos rupeaa miettimään, että siinä alkaa tulemaan tiettyjä rajoja vastaan, ja tästä on näitä, onko se Kowloon Walled City Kiinassa, on niin kuin oppikirja esimerkki maailman tiheimmin rakennetusta paikasta, ja siitä niin kuin voi kuka tahansa sanoa, että tämä ei ole terveellinen tapa rakentaa. Jep. Ja sitten kun puhutaan esimerkiksi tällaisesta pilvenpiirtäjää rakentamisesta, niin siinä on mun mielestä enemmän kyse suoraan sanottuna tällaisten niin kuin korporaatioiden välisestä kikkelimiekkailusta silleen, että kenellä on kaikista isoin rakennus, koska sitten asumiseen taas tällaiset, esimerkiksi oliko se nyt Dubaissa tämä Burj Khalifa tyyliset niin kuin massiivisen kokoiset pilvenpiirtäjät ei ole hyviä. Adam Somethingilla oli tästä just video sen takia, koska ne koostuu valtaosin lasista ja teräksestä. Niin se esimerkiksi lämmityskysymykset on mielenkiintoisia. Myös se, että millä tavalla hoidetaan ne vesijärjestelmät ja muut vastaavat. Ja siinä selvisi minulle sitten, että Dubaissa valtaosin siellä kulkee vaan tällaisia rekkoja kuljettamassa niin kuin ihmisten jätöksiä ja muuta, koska niin kuin viemärijärjestelmää ei isoilta osin ole rakennettu myöskin. Sitten, niin tuli vaan mieleen silleen, että niin kuin, ja sitten siinä verrattiin myös sitä, että kuinka tämä Burj Khalifan niin kuin, kaikki asukkaat, jotka siellä asuu, saataisiin muutamaan tällaiseen niin kuin Neuvosto-Venäjän aikaiseen niin kuin elementtikerrostalo niin kuin komi-blokkiin silleen, että infra saataisiin hoidettua niin kuin 10 kertaa halvemmalla, lämmitysongelmat ei olisi niin isoja, julkiset palvelut olisi huomattavasti enemmän saatavilla. Ja sitten se myös, että mikä tuli mieleen tästä teidän podcastista, tämä vertikaalinen rakentaminen, että puhuttiin siitä, että kun on iso pilvenpiirtäjä, niin se aiheuttaa myös, että se tukkii niin kuin taivasta. Se aiheuttaa valtavia varjoja sinne kaupunkiin. Jep. Ja tietyllä tavalla vähän niin kuin, miten te puhuitte, että se niin kuin dominoi sitä kaupunkikuvaa, sitä skylinea tosi paljon myös nämä isot pilvenpiirtäjät. Toi oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen teema myös, että millä tavalla tohonkin on taas menty. Silleen, että pilvenpiirtäjät tuntuu olevan monessa tällaisessa taloudellisessa jättisuurkaupungissa niin kehityssuunta, jota halutaan noudattaa. Joo, mä luulen, että toi oli kans niitä niin kuin aika alkupääjaksoa, mitä me tehtiin, koska se on ollut vaan jollain korkea rakentaminen nimellä.
Joo, Ja varmaan. tota, silloin niin kuin just oli vastikään käyty aika paljon keskustelua tuosta Kalasatamassa, tuosta Redin kokonaisuudesta, kun silloin ensimmäiset tornit alkoi olla, tai varmaan just ensimmäinen torni alkoi olla valmiina. Ja silloinhan niin kuin tosiaan toi Keski-Pasilan pilvenpiirtäjät oli sitten jotenkin, niin kuin, koska se kilpailu ollut silloin sitten vireillä, mutta niin kuin, että teema oli paljon esillä silloin. Ja kyllä se on kyllä kiinnostavaa, että tavallaan jos miettii sitä, että no niin, että Suomi kaupungistuu edelleen ja että niin kuin rakentamisen paine on kova, niin onhan se korkea rakentaminen jotenkin tuntuu intuitiiviselta ratkaisulta silleen, että no hitto, että sitten vaan ylöspäin, että mikäs niin, tässä pieni on, tontti, vastaan pulaa, niin pystyy vaan pistämään. Niin. Mutta et silti kuitenkin, että niin kuin mainitsit hyvin, no, että niin kuin siinä on niin teknisiä vaikeuksia, vaikka viemäröintijärjestelmät olisikin kunnossa, niin se niin kuin silti ei sitten lopulta ole ihan niin tehokas, tai sitten se tarvitset niin kuin jo aika semmoisen niin kuin bulkin rakennusrungon siihen, että sitten ne ei ole ainakaan niin kuin enää siroja. Chatissa Jesper sanoi, että New Yorkissahan tehtiin se maailman kapein pilvenpiirtäjä, jossa on miljoonia asunnot myynnissä, mutta siellä on vissi ollut jo kymmeniä vesivahinkoja ja muuta ongelmia sään ynnä muun kanssa, koska niin kuin sanoit, niin sit se, niin kuin, että jos sä rakennat sirosti, niin luultavasti siinä tulee sitten ongelmia sen suhteen, että mikä on rakenteellinen luotettavuus tietyissä olosuhteissa ja tällaiset asiat. Niinpä, mutta niin, että sehän muistaa, että tästä paljon puhuttiin myös lisää kaupunkia Helsinkiin ryhmän alkuaikoina, ja kyllä se on ehkä sellainen kestoaihe, että sen välillä nousee myös esiin. Mutta niin mun ymmärtääkseni tutkitusti niin semmoista kaupunkiympäristöstä tietyllä lailla tehokkainta maankäyttöä olisi semmoinen niin enemmänkin Pariisin malli, että sulla on semmoista 6-8 kerroksista umpikorttelilokkia, jossa sit, niin kun, se on niin vähän tasapainoisempi se lopputulos, ja sitten se kaupunkiympäristökin on semmoista miellyttävää, että just, et ei ole semmoista valtavaa tornivarjoa, mikä siellä jotenkin. Joo, ja eikö ne ole niin kuin isoilta osin myös tällaista niin kuin sekakaavaa, että siellä justiinsa on. Joo, jep, koska se on mun mielestä se niin kuin go-to-juttu tollasissa, että jos sä rakennat niin kuin korkeita rakennuksia, niin miksi et se soveltaisi sitä sekä niin kuin kauppa- että asuintilan suhteen sitten? Niinpä. Sanoitko sä aikaisemmin vai kuuliko mä väärin, että onko tuohon niin kuin kiinnitetty nykyään enemmän huomiota tuohon sekakaavaan, että vai ollaanko me niin kuin edelleen jumituttu siihen, että kaikki pitää olla tosi spesifisti, niin kuin, että tässä on nyt asuintilaa ja tässä on kauppatilaa? Ja sitä on alettu aika tietoisesti niin kuin purkamaan ja miettimään uudestaan. Ehkä nyt isommin tässä 2000-luvulla, Helsingissä nyt niin kuin esimerkkeinä, varmaan parempi esimerkki on tuo Jätkäsaari, jossa niin kuin aidosti on semmoista sekoittunut, että siellä ei ole yhtä semmoista suurta keskusostaria, niin kuin sitten tuossa Kalasataman puolella on. Meillä on semmoisia vähän niin kuin välähdyksiä yrityksestä tehdä tämmöistä sekoittunutta kaupunkia myös niin kuin 80-luvun puolelta. Et esimerkiksi Malmin kartanossa on niin kuin tosi paljon pistetty paukkuja siihen, että siellä olisi vaikka ollut kivijalkaliikkeitä ja näin, mutta se on ehkä ollut vähän turhan pieni kaupunkilämpäre, jotta se olisi synnyttänyt niin kuin riittävästi kysyntää niillä palveluille. Kyllä niin kuin niitä keloja on ollut, mutta se on ollut aikamoinen työ niin kuin jotenkin purkaa sitä ajattelua, että asuminen on tuolla ja duunipaikat on tuolla 5 kilsan päässä. Mä siis itse olen ollut tosi kiinnostunut videopeleistä, niin pelaan siis paljon tällaisia kaupunkirakentamispelejä, muun muassa Cities Skylinesia. Ja se, mikä mua on siinä pelissä just ärsyttänyt tosi paljon, että miksi mä voi helvetti tehdä tätä sekakaavaa. Kaikki täytyy tehdä jotenkin silleen, niin kuin tosi spesifisti vastaamaan, niin kuin, että täällä nyt on asuintila ja tässä kauppatila. Ja se on ärsyttänyt mua tosi paljon siinä, että kun tuon luulisi olevan niin kuin myös aika helppo silleen koodata, mutta ehkä tämä on just jälleen kerran se, että se ei ole kyse siitä, että onko se helppo vai vaikea koodata, vaan siitä, että sitä ei ajatella tietyllä tavalla vaihtoehtona, että näinkin voi asian hoitaa. Toivottavasti me mennään siihen suuntaan. Totta kai siinä on just noita haasteita, joita sanoit, että sen pitää myös tehdä sillä tavalla, että ne kivijalkaliikkeet kykenee toimimaan siellä alueella, että on tarpeeksi asiakaskuntaa ja muuta, mutta en mä usko, että se mitenkään, niin kuin, jos sen suunnittelee hyvin, niin on niin kuin mahdottomuus millään muotoa. Ei, ehdottomasti ei ole mahdotonta, mutta ehkä jos tässäkin on myös semmoinen kiinnostava puoli, että meet minkä vaan niin kuin isomman suomalaisen kaupungin vanhaan keskustaan, niin kyllähän sä niin kuin siellä silmällä näet, että ennenkin on ollut mahdollista tehdä tämmöistä korttelikaupunkia, missä on näitä kivijalkaliikkeitä ja ne on pärjännyt ihan hyvin, että miksi nykyään se tuntuu niin vaikealta, niin nyt me tavallaan sitten seistään niiden muinaisten historian jättiläisten olkapäillä ja ne historian jättiläiset on ehtinyt hankkimaan kaikille autot. niin, että siinähän on yksi semmoinen niin kuin asia, mikä sitten vähän niin pistää kapuloita noiden kivijalkaliikkeiden rattaisiin, että kun jengi on niin tottunut siihen, että autolla voidaan sitten mennä asioimaan sinne lähimpään jumpoon tai mikä onkaan keskus. Että eihän niillä 100 vuotta sitten ihmisillä ei ollut sitä vaihtoehtoa, tai niin kuin heille ei varmaan tullut mieleen, että ai hitsi, onpa vaivalloista nyt hakea jotenkin maito ja lihat niin kuin eri kaupoista ja sitten vielä pistäytyä jossain hakemassa jotain paitaa tai kangaspalaa. Kun ei heillä ollut sitä vaihtoehtoa, että otanpa auton ja suurauton
tuonne kauppakeskukseen. Niin nykyään sitten jotenkin se, että miten tehdä niistä, paitsi niin kuin kivijalkaliikkeistä, niin myös niitä ympäröivistä kaupunkitiloista niin houkuttelevia, että ne houkuttelee sitten niin myös käyttämään niitä palveluita. Joo. Niin ehkä tämmöinen haaste meillä niin kuin nykypäivänä on. Koska se, mitä mä just huomasin, kun asuin 4 vuotta Hämeenlinnassa, ja sinne rakennettiin siis tosi paljon isoja kauppakeskuksia, käytännössä katsoen ihan toistensa viereen, niin paitsi ne kilpaili keskenään asiakkaista, ja se oli täysin tarpeetonta, koska kaikista niistä löytyy kuitenkin basically ne samat jutut sitten lopulta, ja sitten ne vei käytännössä katsoen kaikki kivijalkaliikkeet niin kuin kortteleiden vierestä konkurssiin sen vuoksi. Ei ehkä ole syytä rakentaa isoja kauppakeskuksia niin kuin tuhoamaan sekä toisiaan että niitä lähikivijalkaliikkeitä, mutta se on tietysti ehkä vaikea sen takia, koska nämä on, että jos joku yksityinen toimija neuvottelee itselleen ison tilan tonttia, niin sittenhän se tekee sillä aika monia juttuja. Ei nyt rajoittamatta, mutta kuitenkin sillä, että sillä voi olla pysyviä negatiivisia vaikutuksia siihen, että miten se kaupunki koetaan ja miten kiva siellä on asua. Jep. Täällä on siis tämmöinen MTV-uutiset 2019 artikkeli, joka herätti musta suurta närää, kun mä luin sen, että jopa 40% Helsingin ydinkeskustan asunnoista on täysin tyhjillään. Sen takia, että rikkaat ihmiset käyttää niitä muun niinku kolmosasuntoinaan. Ja tää on aiheuttanut vähän tällaista niinku kuplan muodostumista sitten, että esimerkiksi rakennustyöläiset, jotka rakentaa sillä alueella, ei pysty asumaan siellä sen takia, koska ne on yksityisten toimijoiden hallussa, niin piti kysyä, että onko sulla tieto, että pitääkö toi artikkeli niin kuin edelleen paikkansa? Että voiko olla noin? Koska toi kuulostaa mun mielestä tosi isolta lukemalta. Niin kuin, mutta toisaalta en mä sitä mahdottomanakaan pitäisi. Mä luulen, että mä muistan ton uutisen, koska mä oon myös ollut silleen, että mitäs ihmettä nyt? Sitten mä katsoin tarkemmin. Jos mä muistan oikein, niin siinä oli rajattu se Helsingin ydinkeskusta tosi pieneksi. Että jos katsotaan vaikka pelkästään Kluuvia, missä on siis käytännössä niin kuin ihan se Helsingin ydinkeskusta ja Aleksanterin katu ja näin, niin siellähän ei siis ole käytännössä asuntoja, tai niitä on ihan sairaan vähän. Että sitten jos niinku niistä uskon ihan helposti, että voi 40% olla tyhjillään, koska ne voi olla jotain edustus tai ties mitä asuntoja. Siellähän niinku asuu erittäin vähän ihmisiä. Että kyse on, niinku, että jos valitsee sopivat osa-alueet siitä ihan ydinkeskustasta, niin kyllä mä luulen, että tuollaisen tuloksen voi saada. Että se on niinku nimenomaan joku niinku ihan ydinkeskusta. Okei, koska toi kuulosti just mulle siltä, että siinä oli vähän sellaista niinku sensaatiohakuisuutta tietyllä tavalla mukana tuossa touhussa, mikä aiheutti nyt tietysti sen luontaisen reaktion, että voi helvetti, niinku tässä ei ole mitään järkeä. Mutta toisaalta tuollaiset kehityssuunnat ei myöskään ole sellaisia, joita ei ole tapahtunut. Et jos miettii jotain Yhdysvaltain asuntokuplia, jota on päässyt syntymään ja muuta, niin tällaisia löytyy, mutta ehkä se oli sen takia outoa, että se osui jotenkin niin lähelle, että täällä Suomessakin meillä on nyt tällaista pelleilyä. Niin, ja se luku oli niin korkea. Ihan vastikään oli myös vähän tuorempi tapaus, missä myöskin uutisoitiin siitä, nyt mä en jaksa muistaa, se ei ollut ihan noin korkea se osuus, mutta näistä niin sanotuista opera-asunnoista, joita ihmiset hankkii vaikka Töölöstä tai jostain muusta tästä niin kuin keskusta-alueelta, mutta noita on niin vaikea jotenkin tilastoida ylipäänsä, että mitä tarkoittaa tyhjä asunto, kun se voi ihan jo siitä, että ihmiset on muuttamassa, niin siitä syntyy tiettyä niin kuin tyhjäkäyntiä, jota on mahdotonta siivota pois. Sitten meillä on vaikka koko ajan enemmän vanhoja ihmisiä, jotka asuukin palvelukodeissa, ja niiden asunto saattaa olla tyhjillään. Mutta ei sitä voi myydä heidän alta pois. Ja niin kuin, et on paljon tämmöistä niin kuin ihan niin kuin luonnollisia selityksiä, mutta ihan varmasti on myös niin kuin just niitä operakämppejä, ja sitten on niin kuin hyvä kysymys, että miten semmoiseen voi sitten tarttua, koska tällä hetkellä nythän itse asiassa kiinteistöverotusta tämä menee aivan niin kuin super jo tämmöiseen, niin kuin, että se on rajattu pois. siis kiinteistöverotusta ollaan uudistamassa. Ja just itse asiassa tuolla kaupunkiympäristölautakunnassa, jos annettiin lausunto siitä ehdotuksesta, niin keskusteltiin siitä, että onko mahdollista niin kuin tämän veron kautta tarttua tähän, että miten asuntojen tyhjäkäyntiä saisi vaikka niin kuin taloudellisesti kannattamattomammaksi. Mutta käytännössä tämä Suomen asunto-osakeyhtiösysteemi aiheuttaa sen, että niinku sinne yksittäisen asunnon tasolle on niinku verotuksen keinoin tosi vaikea päästä, koska se niinku yksikkö, joka omistaa kiinteistön, on se ASOY. Niinku lyhyesti tätä mekaniikkaa, että et kyllä toisaalta niinku se ongelma on myös havaittu, ongelma, jota on vaikea mitata,
Mutta sitten myös niiden ratkaisujen keksiminen on. Mitäs jos tuollaisen niin kuin asuntopolitiikan kokonaisvaltainen kansallistaminen, voisiko se olla asia, joka voisi auttaa? Mutta se on tietysti aika pitkän linjan niin kuin juttu. Et musta tuntuu, että me ei meidän elinaikana päästä siihen, mutta nämä on näitä radikaaleja ehdotuksia, joita tulee aina mieleen, koska musta tuntuu, että isot osat näistä ongelmista johtuu yksityisistä toimijoista. Ja... No on ehkä vielä semmoinen suomalainen, ehkä osin myös pohjoismainen erikoisuus, että täällähän toisen maailmansodan jälkeen niin on niin kuin tosi paljon rohkaistu ja annettu kansalaisille porkkanaa ja ohjattu siihen suuntaan, että ihmiset omistaisi sen oman asuntonsa. Niin, että täällä on ehkä epätavallisen voimakasta se asunnon omistaminen tai se, että ihmiset omistaa oman käppänsä. Ja siinä on tietysti hyviä ja huonoja puolia. On vaikeampi vaikka muuttaa sitten työn perässä uudelle paikkakunnalle. Sitten toisaalta myös se on nähty tämmöisenä niin kuin kansallisvarallisuuden kasvattamiskeinona, että puolensa ja puolensa. Mutta ehkä niin kuin mä sanoisin, että on varmasti monia muita maita, missä niin kuin voisin kuvitella, että asuntokannan kansallistaminen tulee kysymykseen ennen kuin meillä. Joo, eikö oliko Saksassa jokin aika sitten mun mielestä oli tämmöinen keissi, että joku tietty kaupunki, oliko ihan Berliini, niin siis teki tällaisen, että sieltä kansallistettiin siis paljon yksityistä asuntobisnestä, käytännössä katsoen sen takia, koska sinne oli syntynyt niin kuin sitä, että asuntojen hinnat oli vaan liian korkealla ja ihmisille ei ollut välttämättä niin kuin varaa edes asua vuokralla, että ei edes pelkästään omistaa, vaan se, että ei voinut asua edes vuokralla, koska hinnat oli niin korkealla. Niin sitten ne päätti tehdä tällaisen poliittisen päätöksen, että nämä otetaan näiltä yksityisiltä toimijoilta pois niin kuin valtiolle, tai mä en tiedä, onko se kaupungille sitten, ja tätä nyt kokeillaan. Hataria muistikuvia saat olla, mutta siellä oli muistaakseni myös joku tämmöinen vuokrakattomekanismi, ja tämähän on myös semmoinen, mistä on sitten Suomessa paljon meistä väännetty, että täällä on aikanaan ollut eräänlainen vuokrakattosysteemi. Niissähän on aina vähän se ongelma, että sitten että vaikka todetaan, että nyt Helsingissä on paikka tai jossain muussa isossa kaupungissa on liian kalliit vuokrat, että asetetaan katto, mutta sehän ei tavallaan niin kuin ratkaise sitä juuri ongelmaa, että on vaan liikaa ihmisiä suhteessa niihin vuokra-asuntoihin. Joo, et siinä on kyllä ihan todellisena vaarana, että sitten syntyy jotain pimeitä markkinoita tai muuta. Et ehkä se parempi ratkaisu nyt sitten kuitenkin on vaan yrittää tuottaa niitä asuntoja sillä lailla, että se vähän tasaantuisi. Se on ainakin semmoinen niin kuin käytännönläheinen, että jos niitä on vähän, niin rakennetaanpa vähän lisää. Tämä on poliittisesti herkkä aihe. Mä tiedän, että monet vaikka niin kuin vasemmistoliiton edustajat, niin kuin itsekin sellainen olen, niin ovat vakaasti vuokrakattojen asettamisen kannalla. Niin, että ehkä vaan tässä itse nyt on niitä riskejä esiin, mutta voisi olla niinku ihan saavutettavaakin. Mutta ehkä se on niin vaikea aina, kun niitä referenssikohteita nyt vaikka Berliinissä tai jostain muualta Tukholmasta vaikka, niin niitä ei voi niinku yksi yhteen jotenkin sille ajatella, että miten tämä nyt toimisi vaikka Helsingissä tai Suomessa, kun yhteiskunnat on niin erilaisia ja on niitä paikallisia poikkeavuuksia. Että kyllä mun mielestä se olisi hyvinkin sellainen asia, mitä kannattaisi tutkia, mutta jotenkin tällä hetkellä poliittinen ilmasto on jotenkin on hirveän vastaanottavainen. Yksi tyyppi chatissa sanoi, että Berliiniin laitettiin kuulemma vuokran korotuskielto 1-2 vuotta sitten, ja 5 vuotta se vissiin tulee sitten kestämään nyt sitten. Mä niin kuin koen, että se yleisellä tasolla kuulostaa niin kuin ok-jutulta, mutta pitää aina ajatella niitä niin kuin pitkän linjan seuraamisia, että tuleeko se sitten johtamaan esimerkiksi johonkin niin kuin mustaan pörssiin, mitä tulee asuntomarkkinoilla ja muuta vastaavaa. Niinpä. Yleisesti ottaen asioissa on nyanssia, ja monesti tämmöinen niin kuin poliittinen estetiikka vasemmiston puolella tuntuu olevan vaan, tiedätkö se, että syödään rikkaat ja pistetään vuokranantajat vankilaan tai jotain muut vastaavaa. Onhan ne hauskoja meemejä, mutta reaalipolitiikka on kuitenkin vähän monimutkaisempaa kokonaisuutta. Kompromissien tekemistä näissä jutuissa. Yksityisestä puolesta ja muusta vastaavasta, että mutta tämä on vähän pidempi ajatus, bear with me. Mitä mieltä sä oot niinku siitä ajatuksesta, että kestävä kehitys olisi tällä hetkellä vaan enemmän tämmöinen niinku kaupunkisuunnittelun suhteen niinku trendi, jota näiden yksityisten toimijoiden on toistaiseksi suotavaa seurata, mutta mikäli tämä trendi sitten laantuu, niin me saatetaan huomata, että tämä kestävä kehitys ja kaupunkien vihreys ja sen tavoitteleminen, että se vähenisi poliittisella tasolla. Millä tavalla me voitaisiin toimia sen suhteen, että tästä kestävästä kehityksestä ei jää vaan tällainen pelkkä väliaikainen vaihe, jota yritetään kapitalisoida ja tehdä tavallaan tällaista viherpesua sen suhteen? Vai koetko sä, että tällainen pysyvämpi kehityssuunta kestävyyden suhteen on jo olemassa ja havaittavissa, että niin jo toimitaan? Niin se jäi ehkä mainitsematta alussa, että kun mä sanoin, että kaupunkisuunnittelu oli mulla niin kuin sivuaineena, niin arkkitehtuurihistoriahan oli mulla siis pääaine, että mä jotenkin tykkään tarkastella näitä historiallisia kehityslinjoja, että jos mietitään, että mikä on pysyvää, niin
mikä on pysyvää. että toisaalta nyt me voidaan ehkä kuitenkin ajatella, että oli se meidän niin kuin lähiörakentaminen ja semmoinen autokaupungin rakentaminen, se ei ole enää se meidän semmoinen puhdas status quo, luojan kiitos, että ehkä sen aika on nyt päättymässä, ollaan siirtymässä jonkin vähän uudenlaiseen, että mikä on pysyvää. Mutta niin, että kyllähän sitten tämä niin kuin kestävän kaupungin rakentaminen, niin se on, palataan taas niihin arvokysymyksiin, koska nythän se niin kuin, paitsi, että meillä on kansallista lainsäädäntöä, niin tulee jo niin kuin sit ihan EU-tasoltakin velvoittavia normeja, jotka ohjaa myös rakentamista. Et vaikka meillä on ihan hirveästi tekemistä vielä siinä, että kaupunkisuunnittelu ja rakentaminen olisi oikeasti kestävää ja voitaisiin jotenkin ajatella, että tämmöisellä toiminnalla voidaan jatkaa hamaa ikuisuutta ja sitten ollaan niin vakalla pohjalla. Vielä ei valitettavasti ole siinä, mutta et kyllä mä näen, että suunta on niin voimakkaasti ja sen paine on niin valtava siihen, että me päästäisiin niihin päästövähennystavoitteisiin. Varmaan tulee takapakkiakin niin kuin jossain välissä, mutta että täyskäännöksen pitäisi tapahtua niin kuin kaikilla tasoilla. Nyt ei riitä enää se, että ensi kuntavaaleissa tapahtuu jotain outoa. Ja sitten, koska niin kuin meidän lainsäädäntökehys, missä kaupunkisuunnittelu tapahtuu, on kuitenkin myös muuttunut jo osin ja muuttuu jatkossa vielä enemmän. En mä tiedä, ehkä tämä on myös sit jotenkin optimistista ajattelua, mutta kyllä mä haluan ajatella, että niin monet isot voimat pitää sinne kestävään suuntaan. Eikä se välttämättä se huono asia justiinsa, että tällaiset yksityiset toimijat ja kapitalismi approprioi tietyllä tavalla tällaista niin kuin kestävän kehityksen estetiikkaa, koska jos se johtaa siihen, että efektiivisesti me aletaan tekemään enemmän kestävän kehityksen suuntaan asioita, niin se nyt itsessään ei ole huono asia. Ja mä siis koen kyllä samalla tavalla siinä mielessä, että nyt olisi niin kuin alettava oikeasti niin kuin tekemään asioita tässä vaiheessa, koska meillä on kuitenkin niin kuin orastavat ympäristökatastrofit. Kaikki vaikuttaa esimerkiksi niin kuin, no vaikka Amsterdamiin, joka on rakennettu käytännössä katsoen merenpinnan alapuolelle ja muuta, niin on niin kuin pakko alkaa tekemään niin kuin toimia tämän suhteen. Mä uskon, että isot vastavoimat tietysti tulee edelleen niin kuin tahoilta, jota on vaikea estää yksittäisinä toimijoina, just tällaiset lobbarit Yhdysvalloissa, tällaiset konservatiiviset ajatushautomot, jotka puhuu siitä, että nyt on käynnissä sota-autoja vastaan ja auton käyttäjiä vastaan. Ja niin kuin puhuit aikaisemmin siitä, että harva ihminen varmaan identifioituu niin kuin auton käyttäjäksi, mutta mä uskon, että löytyy kyllä tällaisia tyyppejä, jotka niin kuin on motoristeja henkeen ja vereen ja sitten niin kuin samaan aikaan kaikki tällaiset minun oikeudet tehdä mitä vaan ja kantaa 20 asetta ja ajaa minun nelivetomaasturilla kaikkialla, niin sellaista löytyy, mutta mä oon niin kuin sillä kannalla optimismissani, että me ollaan menossa shiftaamassa pikkuhiljaa kohti sellaista vastuullisempaa ymmärrystä siitä, että mihin suuntaan maailma on menossa. Ehkä etenkin vielä nuorempi sukupolvi vaikuttaa olevan niin kuin huomattavasti kiinnostuneempaa kaikista näistä asioista, mitä esimerkiksi mä itse niin kuin olin aikoinaan, että jos katsoo, minkälainen minä olin 16-vuotiaana ja minkälainen vaikka Greta Thunberg oli 16-vuotiaana, niin eroa löytyy jonkin verran. Gretaan vertaaminen on kyllä epäkiitollista. Siinä jää kuka tahansa valovuosin päähän, kyllä. Se on myös ehkä, totta, kyllä. Ehkä sitä piti vielä sanoa tuosta niinku kestävästä rakentamisesta ja muusta, että ainahan on niinku semmoisia riskejä just, että nytkin vaikka etenkin tämmöisessä toimitilarakentamisessa monet kaupalliset toimijat, rakennuttajat ja kiinteistöomistajat on niinku innokkaasti omaksunut näitä erilaisia ympäristöstandardeja ja sertifikaatteja, liidit ja muut, ja eikä ne nyt tietenkään niinku pahoja ole, mutta kun ne ei ole välttämättä rakennettu ihan niin, että sieltä niinku aidosti löytyisi aina se optimaalisesti niinku kestävin tulos, vaan kun nehän on semmoisia vähän niinku rakennettu sillä tavalla, että kun lisäät vaikka pyöräpaikkoja näin paljon, niin sitten saattaa lisää pojoja, ja se ei välttämättä ota kantaa siihen, että onko se toimitilarakennus rakennettu semmoiseen paikkaan, mihin se pääsee pyörällä. Siis niinku tätä mä tarkoitan, että ne on pikkusen tämmöistä niinku viherpesua, niin ettei se niinku johda sit kuitenkaan siihen, että me sit kuvitellaan, että jos joka rakennuksella vaan joku tämmöinen sertifikaatti, niin sitten homma ihan ok. Kyllä tässä vielä aika paljon varmasti tullaan kipuilemaan, että kyllä toi rakennusalakin on niin päästöintensiivinen, vaikka sielläkin paljon hyvää kehitystä tapahtuu, mutta et siellä niinku niin tietynlaisten mannerlaattojen täytyy liikahtaa, ja se, että miten eri firmojen tulonmuodostus toimii, että ihan varmasti tässä vielä tulee kipeitä paikkoja. Kun me kuitenkin eletään tällä hetkellä aikaa, jossa esimerkiksi tämmöinen moderni kuljetusinfra ja muu vastaava toimii niin paljon toistaiseksi fossiilisilla polttoaineilla ja sitä kehityskulku ei ole ihan heti niin kuin pysäyttämässä sen suhteen, niin just sen takia mä ajattelen, että kun puhutaan kaupungeista, jonne on mahdollisuus rakentaa toimiva julkinen infra, niin että tavallaan kaikki semmoinen epäoleellinen, johon meillä menee fossiilisia polttoaineita esimerkiksi saataisiin karsittua pois,
olisi tosi tärkeää, etenkin ottaen huomioon niin kuin nykytilanteen, jossa esimerkiksi Venäjä saa valtavat määrät rahaa fossiilikaupastaan, jota, ja siis ylipäätään siitä, että he ovat niin kuin energiateollisuudessa valtava vientimaa sen suhteen, niin semmoinen shiftaus pois tästä olisi niin kuin kaikin puolin positiivista. Niin kuin se olisi ympäristön kannalta paras ratkaisu, se olisi niin kuin vastuullinen päätös sukupolvien kannalta, ja mä uskon, että pitkällä aikavälillä se kuitenkin luo työpaikkoja, innovaatiota ja muuta vastaavaa olla edelläkävijä, mitä tulee tällaiseen ekologisempaan ja kustannustehokkaampaan rakentamiseen ja energiavaihtoehtojen etsimiselle maailmassa, jossa se ennen pitkää tulee olemaan niin kuin välttämättömyys, että me vaan niin kuin, meillä on se veitsi siellä haavassa, mutta jossain vaiheessa se pitää sieltä pois vaan ottaa ja alkaa miettimään, että mitä siihen, miten se paikataan ja muuta. Ja se on pitkäjänteinen prosessi ja tuskin meistä kahdesta tässä kiinni tai tästä yhteisöstä. Että... No älä nyt, meistäkin! Yksilöllä, ei sillä yhtään niin kuin väheksymättä sitä, että yksilöillä on merkitystä. Mua on sanottu monesti, että mä oon tosi optimistinen mun tulevaisuuden näkemysten suhteen tästä asiasta, mutta mä tykkään säilyttää sen, koska se mahdollistaa sen, että mulla on energiaa toimia niiden asioiden ympärille, jotka mä koen. Eiku just näin. Sama on miettinyt, että kyllä tässä helposti niin kuin mieli vetää synkäksi, kun mitä enemmän tutustuu vaikka tähän rakennusalaankin, niin välillä. Että ei saakeli, että mitä toivoa tässä on. Mutta että jos ei nyt jonkinlainen vähän semmoinen peruspositiivinen pohjavire siellä ole, niin eihän sitä niin kuin jaksa toimia. Että kyllä tässä täytyy jonkinlaiseen parempaan tulevaisuuteen uskoa. Mm, kuitenkin se omasta niin kuin kuupasta huolehtiminen tässä ajassa just ja maailmassa on kuitenkin aika relevanttia. Sitten mulla olisi ihan viimeinen tämmöinen pikakysymys, että mikä on sun lempikaupunkisi koko maailmassa, jos pitäisi yksi valita? Hirveä kysymys. Tietty varmaan, että jokaisen niin kuin järkevän kuntapoliitikon pitäisi vastata se niin kuin oma kotikaupunki. Ja Helsinki on kyllä upea. Ei tarvitse olla muuten Suomesta kaupunki myöskään. Olin siitä onnellisessa asemassa ja osasin inttää riittävän pitkään, että lukiolaisena olin Länsi-Ranskassa vuoden vaihdossa Poitiers tai suomeksi Poitiers-nimisessä kaupungissa. Ehkä Jyväskylän kokoinen paikka, mutta historia on pitkä ja koukeroinen. Ehkä se on jotenkin, että semmoinen tosi kompakti, pieni, keskiaikainen keskusta. Tosi semmoinen jotenkin intiimi, kiva paikka. Mm. Mutta eipä siinä, kyllä sielläkin urban sprawl on jyllännyt ihan niin kuin kaikkialla muuallakin. Mutta se oli tosi sympaattinen paikka ja sinne mä jotenkin ehkä mielessäni usein palaan. Melkein voisin sanoa sen, vaikka ei se ole mitenkään silleen elävin tai siistein tai mikään, mutta et se, silloin ehkä semmoinen lämmin paikka sydämessäni. Ja sitten toinen, jos saan antaa jotenkin tämmöisen kotimaan matkailuvinkin kanavan seuraajille, niin semmoinen paikka Suomessa, mihin mä oon vasta aikuisiellä jotenkin tutustunut, niin on Pori. Ja Porissahan on siis upea vanha keskusta. On löytyy itse asiassa sekä niin kuin vanhoja, hyvin säilyneitä puutaloalueita, Viikkaria, Kuukkaria ja sitten se vanha Kivipori, eli se niin kuin Porin keskusta. Niin se oli musta jotenkin yllättävää, että kuitenkin ei miksikään hirvittävän suureksi kaupungiksi, niin mun mielestä todella uskottava. Yyterin ranta ja kaikki muut. No juuri näin. Ja tästä tuli nyt tämmöinen Pori-mainos. Se oli semmoinen hyvä yllätys. Mulla ei ole itsellä silleen varsinaisesti, no ehkä Suomen puolelta, mä en itse henkilökohtaisesti haluaisi asua missään muualla kuin Tampereella tällä hetkellä. Mä jotenkin koen, että tää on niin mun näköinen ja oloinen kaupunki, ja tää menee mun mielestä jatkuvasti paremmaksi, vaikka siis niinku pyöräliikenteen sujuvuudelle voisi tehdä vielä aika paljon niinku enemmän, mitä Tampereella tehdään. Et toistaiseksi on aika vaarallista ajaa täällä fillarilla vielä niinku monissa paikoissa, mutta siis muuten tykkään tosi paljon. Ulkomailla mä en ole hirveästi matkustanut. Tuli mieleen just Amsterdam vaan silleen, se on niinku mun mielestä vaan niin helvetin kaunis kaupunki. Ja niin kuin siellä vaan rakastaa olla niillä isoilla leveillä kaduilla ja niin kuin keskusalueilla ja kohdata ihmisiä. Ja muutamia paikkoja, joissa mä haluaisin käydä, niin mä haluaisin käydä Barcelonassa, mutta mä en tiedä näyttääkö se niin siistiltä, kun on siellä paikan päällä, kun se, että sä katsot helikopterikuvaa niistä tosi weirdin näköisistä superkortteleista, jotka on vaan sellaisia niin kuin isoja neliöitä, niin mutta mä haluaisin vaan nähdä, että miltä siellä näyttää, koska kyllä sekin niin kuin hyvin viehättävän oloiselta alueelta loppujen lopuksi näyttää. Ja olisi paljon paikkoja, että haluaisin lähteä katsomaan ihan vaan, että miltä ne kaupungit oikein näyttää. Lähetyksessä tänään vieraana ollut arkkitehti Noora Laak. Kiitos sulle tosi paljon, että olet löytänyt aikaa meille ja tosi hyvät keskustelut ollut. Jos haluat vielä jotain kanaviasta tai muita vastaavia suositella tai jotain, josta sut voi saada kiinni tai kotisivuja tai muita, niin voi sanoa tähän näin, niin mä pistän ne tuonne chattiin. Sieltä kiitelläänkin kovasti tästä lähetyksestä. Jes, hei kiitos. Oli ihan superkiinnostavaa olla ja mulla jäi vaikka mitä sanomatta, niin tuu mielelläni vaikka uudestaankin. Joo, puhutaan mielellään toista, sit kun mulla on vielä lisäajatuksia ja muita, niin ehdottomasti on, siis tämä on semmoinen, josta mäkin jaksan kyllä niin kuin pitkät ajat kyllä jutella. Tämä on mun mielestä jotenkin niin kuin
niin kuin puhuttiin aikaisemmin, että se on sääli, jos näin tärkeä asia on sellainen, jos ihmisiä ei saa kiinnostumaan, niin tällaiset mun mielestä lisää sitä tosi paljon, tällaiset rynsyilevät keskustelut näistä jutuista. Niinpä. Mutta joo, no sieltä Instasta saa tosiaan kiinni, saa lähestyä kaikkia kanavia pitkin. Löytyy sellainen poliitikko Facebook-sivu, mikä tällä hetkellä on vähän nukkumassa, mutta se meidän podcastin löytää kaikista relevanteista podcast-lävistä, eli Spotifysta ja SoundCloudissa on sen koti. Ja sen podcastin nimi on siis Ajatuksia kaupungista, niin ne kaikki jaksot, mitä on tähän saakka tehty, niin löytyvät helposti. Niin siellä on teemoittain kaiken näköistä, niin ei tarvitse kuunnella järjestyksessä. Aivan mahtavaa. Hei, kiitos sulle ja oikein mukavaa loppuviikkoa. Ja tehdään tämä toiste sitten jossain vaiheessa asuudesta. Tehdään näin. Kiva. Kiitos. Morjens. Moi.